Moikka moi vaan kaikille. Mulla oli aluksi niin vähän unohdetaan. Anyways, moikka moikka vaan kaikille kaverille. Miten menee? No, mulla menee hyvin. Kokeilen yhtä juttua. Kyllä. Mä arvasin. Tässä on se ärsyttävä gimmick. Toi on aika hyvä kopa electric shooter ja sitten snowboard. On. Boom. Electrified. Mulla on aika huono. Tämä puolustus. Ja aika hajannaan. Laista sinä ketti. Kettu. Hyvä minä. Siis niin. Pitää ottaa jokin kasvi pois tästä. Joten tuo sitten huolnotti. Siis mä tartten sitä. Huolnotti. Sen takia, että tarttesi ja sitten näihin kosvioita, siis näihin sunflowereiden eteen. Vaikka ne tekee pikkusen huonompaa damagea kuin normaalit piisuuttarit, niin ne on todella hyviä tuolla yhden gimmickin takia, joka on siis se jäädyttäminen. Huonompi puoli on siinä se, että jos olet tuon Torchwoodin ja sitten se taakse ja niin se suottaa sen ja muuttaa normaaliksi herneeksi. Siis se on ärsyttävä. Miksi mä en aio ollut tuo huolnot juttu ennen? Siis eikö on toi Snoopy ja toi electric piece, jotka on todella hieno kumma. Niin, tällä Snoopylla on todella hieno. Jäädyttää kaikki ja sitten ratata tuota. Oista sinä kettu. Sinä pöllit minun aurinkoni.
sinä senkin zombi. Minä keksin hyviä herjoja. Mä en kiroile. Ainakaan tällä kanavalla. Ja sitten kommentteihin näyttää kiroilla videoilla. En! Tämä on minun videoni. Minä päätän mitä mä puhun tässä. Mä ehkä voi jopa selvitä tän. Tettu. Upgrade. Monta zombia syömässä tota. Zombit zombelemassa. Syövät minun natseja. Pettunut vuohon. Hämmien vahen. Tää on hyvä suunnitelma. Tää on hyvä suunnitelma. Jos teillä on rahaa, jota mulla joskus oli, niin tää toimii hyvin tämä suunnitelma. Snowy Electric Pea vierekkäin. Electric Pea tekee paljon damagea ja Snowy. Noin. Voitto! Yes! Sis. No, tää taitaa olla tässä tää video. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida, josta piditte. Katsotaan joka... Oh, voi ja kolme tuhatta. Oliko potattomiinoja. Twins and flowereita. Pelailu Pixel of Screenissä. Joo, no, mutta tässä, tää on tässä. Moikka moi!